No niin, tässä olisi tämän päivän syödit sitten, ja kyllä tällä pärjää. 2 tummaa leipää, siinä on juustoa, ja tästä juuston alla on raikas salaatti, jossa on salaattijuustoa, salaattia, tomaattia, kurkkua ja vähän paprikaa. Vähän paprikaa, niin kyllä tällä pärjää, ja sitten on sweet chili kastiketta päällä, niin kyllä tällä tämän päivän pärjää helposti. Nyt ei laitetakaan makaronia ja juustoa. Tällä pärjätään tää päivä. Ei kun herkuttelemaan. Maistuisi varmaan sullekin.